Eläinsatuja palleroisille. Valtion kustannusliike kirja Leningrad 1935. Teos on peräisin Kansalliskirjaston kokoelmista. Lukija Mika Perkiö. Hupakko Piisku Varpunen. Piisku Varpunen putosi kerran sankoon, jossa oli valkoista maalia. Hänen onnistui kyllä kiivetä siitä pois, mutta voi minkä näköinen hän oli. Valkoinen, yleensä. Ainoastaan silmät olivat mustat. Hän vilkuili ympärilleen. Aurinko paistoi. Piisku levitti siipensä ja kuivaili itseään. Väri kovettui. Piisku näytti nyt valkoiselta varpuselta. Katsohan, kuului ääni. Tuolla on valkoinen varpunen. Miten hauska otus. Missä? Kysyi toinen. Kas tuolla noin. Siinäpä oikein sievä lintu. Sen kuullessaan Piisku tunsi mielensä iloiseksi. Hän oli hauska ja sievä. Hän pöyhisteli valkeita höyheniään ja röyhisteli rintaansa. Hän oli ainoa valkoinen varpunen koko maailmassa. Se oli aivan varmaa. Piisku lennähti toisten varpusten joukkoon kartanolle. Nämä katselivat häntä kummeksuen. Hei, huusi Piisku. Minä olen oikein sievä varpunen. Olen ainoa valkoinen varpunen koko maailmassa. Te saatte etsiä minulle siemeniä ja tuoda syötäväkseni parhaat muruset. Minä olen varpusista ensimmäinen. Toiset varpuset tottelivat. He eivät olleet koskaan ennen nähneet valkoista varpusta. Nuo pienet typerät linnut uskoivat kaiken, mitä Piisku sanoi. Ne siis lähtivät etsimään siemeniä ja pari toi nokassaan oikein suuren leivänmurun. Piisku söi kaikki, mitä toiset toivat, ja vaati yhä lisää. En ymmärrä, miksi en voisi samalla olla kuningaskin, tuumiskeli hän. Ansaitsen sen kunnian paljon paremmin kuin tavallinen ruskean ja harmaan kirjava varpunen. Enkä olekaan pitänyt tuosta Piipistä kuninkaana. Hän on aina määrännyt minulle liian paljon töitä. Mieluummin minä puolestani määrään tehtäviä hänelle. Piisku kutsui varpuset koolle ja kertoi heille tuumansa. Olen valkoinen ja hyvin kaunis, sanoi hän, levitellen valkoisia siipiään. Enkö olekin paljon parempi kuin tavallinen ruskean harmaa, Piipin kaltainen varpunen. Ansaitsen siis päästä kuninkaaksi. Eikö mitä, ei laisinkaan, vastasi kuningas Piippi. Minut on valittu varpusten kuninkaaksi sen vuoksi, että olen viisas ja tunnen varisten ja pöllöjen tavat. On mieletöntä tehdä tavallista varpusta kuninkaaksi vain siksi, että hän on väriltään valkoinen. Mutta minä olen vallan verraton. Kuulin 2 ihmisen sanovan niin, tirskutti Piisku. Sinä, Piippi, olet kateellinen, koska olet ruskean harmaa. Minäkin olin vielä eilen sellainen, mutta olen tehnyt itseni valkoiseksi. Sinä et voi sitä tehdä. Piippi ei voi tehdä itseänsä valkoiseksi, sirkuttivat toiset varpuset keskenään. Hän ei ole niin taitava kuin Piisku. Jos Piippi voi tehdä itsensä valkoiseksi ennen aamua, saa hän olla edelleen kuninkaana, lausui viisas varpusvanhus. Jollei hän siihen kykene, korotamme Piiskun kuninkaaksemme. Kokoontukaa kaikki tänne huomisaamuna, niin päätämme silloin. Kaikki varpuset lennähtivät pois. Vain Piisku jäi sulkijansa aidalle sukimaan näyttääkseen oikein ylevältä. Hän oli aivan varma siitä, ettei Piippi voi muuttautua valkoiseksi ja että hän itse jo huomenna olisi kuninkaana. Aamun koittaessa varpuset taas kokoontuivat. Oli suuri melu ja hälinä, kun he kaikki puhuivat yhtä aikaa. Missä Piippi kuningas on? Kysyi varpusvanhus. Onko hän tehnyt itsensä valkoiseksi? En ole, vastasi Piippi astuen esiin. Ja tahdon ilmoittaa, että en halua enää olla kuninkaananne. Olette hupsuja, kun ei teille kelpaa viisas kuningas. Tehkää vain tuo typerä Piisku kuninkaaksenne, sillä hän on teille omiaan. Varpuset suuttuivat Piippiin, kuullessaan tuollaista puhetta, ja lennähtivät kurittamaan häntä. Mutta Piippi pakeni läheiseen puuhun.
Sitten piisku astui esiin aivan valkoisena ja toiset julistivat hänet kuninkaaksi. Oi kuinka ylpeä hän oli. Hän lennähti aidalle ja istui siinä kaikkien ihailtavana. Alkoi sataa. Piisku ei osannut arvata, mitä sade häneen vaikutti. Se huuhtoi kaiken valkoisen värin hänen höyhenistään. Hän muuttui taas harmaan ruskeaksi toisten häntä töllistellessä. Niin hölmistyneitä he olivat, etteivät huomanneet kissaa, rosvokääppää, joka vaanien hiipi heidän kimppuunsa. Varokaa, varokaa, tirskutti piippipuusta. Kissa, kissa, kissa! Silloin kaikki varpuset pyrähtivät lentoon. Rosvokääppä menetti maukkaan aamiaisensa. Varpuset kääntyivät katsomaan piiskua. Sen valkoinen väri oli kokonaan kadonnut, kuinka typerältä hän nyt näyttikään. Piisku lähti häpeissään pakoon, mutta toiset ajoivat häntä takaa. Petturi, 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 kirkuivat he. Me emme ota sinua kuninkaaksemme, me asetamme jälleen Piipin kuninkaaksi. Mutta Piippi ei halunnut enää olla kuninkaana. Vasta kun toiset toivat kukin leipämurusen hänelle, hän sentään suostui ottamaan kuninkuuden vastaan. Entä piisku? Hän sai tehdä kovaa työtä aamusta iltaan ja toivoi mielessään, ettei olisi koskaan halunnut päästä kuninkaaksi.